Huomio, huomio. Suomen Yleisradio. Ja täällä toimittaja Viki Liikanen, Viro Lahti. Arvoisat liiton näkökulmasta, niin neuvostoliittovalmisteiset ajoneuvot ovat, mielletään ehkä ladultaan hieman heikommiksi kuin amerikkalaiset ja eurooppalaiset vastineet. Toivohan tuli taas Perttu markkinoille kyllä katselemaan. Täällä on jonkunlaiset uudet autonäyttelyt. Me ollaan ajateltu Martan kanssa, että otettaisiin tuosta auto mukaan, kun mennään tänään kotiin. Miten jos otettaisiin tällainen? 20 vuotta vanha jo. Vähän se on tuo ajaja. Hei. No niin, nyt tämä... No niin, katsotaan monta tulppaa siihen. Tuo etupeisi aukeaan. Mäkin en halua nähdä, minkälainen moottori tässä onkin, kuinka tulppaa on suora henkilöautossa. Se on vaikea tuo. Minkä maalainen? Neuvostoliittolainen. No niin. Läheltä. Tämä me otetaan varmaan. Mikä? Siinä neljä sylinteri. Onko neljä? Joskus kolme, joskus viisi, riippuu vähän. Tämä on hyvä värinen. Katso. Kromi. Oh, kyllä. Ei plastik, ei bakeliitti. On. On kova pompelti. On. Tämä on varmaan käyttöautona hyvä meillekin. On. Kato. Kokeile käsissä. Lämmin käy, kuuma käy. Sinun käsi on lämmin. Kattokin. Toivo, no. Kumpi se teillä isäntä, sinä vai? Minä no, olen niin, isäntä, no, minä. Laitetaan tuohon. Niin. Isäntä. Niin. Ja Mäkinen. Katso, minä laitan sinun valmis tinkitty hinta tossa noin. 4,500. Ja rubla. Vai 4, otetaan. Se on halpa. Se on halpa. Kuuntele. On se tehoa. Tämähän on venäläisessä pilvissä oleva auto. Tässä on jotakin epäselvyyttä. Jotakin papereita. On papereita. Yksettiin kaupat tehtiin. Hyvän auton ostinkin. Tämä oli ihan aika uusi vielä. Tuossa on vähän vanhempaa autoa. Ei kelvattu meille ottaa. Marttakin olisi tämän saman mieltä.